No niin, mä oon tullut tänne Hyvinkään urheiluautoja osastolle ja mä löysin täältä Jesse Kallion. Morjesta. Morjesta, morjesta. Kerros vähän, RX Academy lukee isolla sun auton kyljessä. Mikä se on? Se on tällainen uusi luokka, jota ajetaan Suomessa ton Rallycross SM-sarjan yhteydessä. Et siinä niin kuin kaikilla identtiset autot, tällainen Renault Clion Cup Car-auto, mikä on muutettu Rallycross-käyttöön sopivaksi. Että tosiaan 12 kuljettajaa siinä sarjassa ja sitten 5 kisaa ja pääpalkintona sitten sarjan voittajalle vuodelle 2018 niin S1600 luokassa EM-sarjassa niin ihan täysin rahoitettu kausi. Ahaa, eli nyt ei puhutakaan sitten enää pikkusummista, eli toi RX Academy, niin se kannattaa sitten niinku voittaa vai? Joo, se olisi niinku hyvä juttu, jos se voittaa, niin se auttaa tosi paljon sitten eteenpäin. Onko siinä kaikki kuskit sitten uusia? Joo, sinne on ne 12 kuljettajaa, että sieltä on ihan ympäri maailmaa, Australiasta ihan Jenkeistä asti kuskeja, että niin kuin aika kansainvälisessä sarjassa tavallaan puhutaan. Ja kaikilla samanlaiset autot, paljon niistä tehoa? Joo, se on tällainen 1.6 turbo, siinä on 220 heppaa ja 260 newtonia ja segmentaalivaihteisto löytyy. Ja montaks vaihdetta? Niissä on 6 vaihetta niistä taitaa olla. Kerkeäis nyt kaikkia käyttää? Eiköhän siihen kerke sen verran lujaa mennään. Paljon miten kovaa toi sitten kulkee? No mä en oo itse päässyt vielä yhtään testaamaan tätä autoa, että vapun jälkeen pääsen eka kerran kokeilemaan, mutta kyllä se ihan niin kuin täysverinen kilpa-auto, että sillä pääsee. Kyllähän se kuulostaa hyvältä, jos siinä on, mitä siinä oli, 260 heppaa? 260 newtonia ja 220 heppaa. 220 heppaa ja 260 newtonia, joo, kyllä, ja 6 vaihdetta. Voi säkkiä laskea, että auto ei varmaan, kuinka painava toi auto on? Muistaakseen 1150 kiloa taitaa olla. Kyllähän se sitten riittää, 1150 kiloa, se ei ole paljon mitään ja 220 heppaa, niin kyllä sillä pitäisikin päästä. Joo, kyllä sillä, kerkeä ihan mukavasti. Jos kaikilla kuskeilla on samanlainen auto, niin sittenhän se on niinku kuljettajasta kiinni eikä kalustosta. Joo, tämä on just sellainen sarja, joka tuo niinku kuljettajataidot esille, että sitten näkee, että tämä on niinku oikeasti se kovin kuske. Niin, että se otetaan selville. Montaks kisaa on? 5 kisaa. 5 kisaa ja sitten se olisi selvä peli, että kuka voittaa. Joo, se on näin. Ja nimenomaan rallycross-radoilla ajetaan? Joo, rallycross-radoilla ihan ajetaan tämä sarja. Ja RX Academy lukee hienosti kyljessäkin autossa, niin mistä tuommoinen idea tuli? Tämä Pinomäen Jussi Set Promotionin, niin se laittoi tämän niin kuin käyntiin tämän sarjan, että sieltä päin se on tullut. Ja saman tien 12 kuljettajaa? Joo, sen verran siihen tulee niin kuin yhteensä kuskeen. Kuulostaa aika hyvältä. Ajetaanko se sitten niin kuin normi rallycross-kisojen yhteydessä vai? Joo, tämä Rallycrossi SM-sarjan yhteydessä, että siellä samassa kisassa. No siellä sitten riittää sattumia ja tapahtumia. Joo, koko päivän tapahtumia ihan riittää. Aamusta iltaan Rallycrossiin? Joo, totta kai. Mitä sä muuten teet? No mä ajan sitten kans tätä autocrossiluokkaa tuolla mun omalla Opelilla. Eli mä ajan niinku kahta luokkaa sitten viikonloppuun, että siinä on niinku ihan täys viikonloppu silleen. Joo, ettei sullakaan sitten tylsää ole. Joo, ei. Saa ajaa ainakin tarpeeksi. Onko vapaa-ajan ongelmia? No ei, kyllä se aika paljon tämä autourheilun yhteydessä menee se vapaa-aikakin. Mistä sulla on syttynyt kipinä autourheilu? Ihan pienestä asti käyty kisoja kattelee ja ajanut autolla ja silleen. Ja sitten heti kun ikä tuli täyteen, niin kyllä se oli varmaa, että kisoihin lähdetään ajamaan. Että sut on hyvin kasvatettu siis. Joo, niin voi sanoa. Oppi on tullut kotota ja sitten kun... Niin, mitäs toi Rally tai RX Academy, onko siinä jotain ikärajoituksia? Siinä on onko se nyt 15 sitten se ikäraja? Että alle, siis 15-vuotiaana saa jo tulla ajamaan vai? Joo, mielestäni että sinä vuonna kun täyttää 15, niin pääsee, ne kuskit pääsee mukaan. Oho! Se on aika kova juttu jo, että jos 15-vuotiaana miettii, niin ei ole paljon varmaan ajokokemusta kellään muuta kuin radalla. Joo, ei ole. Tosi hyvä juttu, että saatiin tällainen Suomeen tällainen sarja kanssa.
No kyllähän toi, ja palkintohan oli huima. Sano vielä se palkinto siinä. Joo, se on Euroopan mestaruussarja S1600-luokassa, niin 2018 kaudelle niin kuin ihan täysin katettuna. Siis pääsee ilmaiseksi kiertää koko sarjan vai? Joo, EM-sarjan pääsee kiertämään. Aivan huikea palkinto. Kiitos Jesse Kallio ajasta ja haastattelusta. Kiitos. Kiitos paljon.